Arvoisa puhemies! Hyvä ministeri Mattila, te olette tehneet varsin suuren numeron takuueläkkeen ja sairauspäivärahan minimien korotuksesta. Nämä ovat kyllä hyviä uudistuksia, mutta suuruudeltaan ne ovat kuitenkin vain kymmenesosa teidän indeksileikkauksista. Kymmenesosa! Ensin otatte 300 miljoonaa, sitten annatte takaisin 30 miljoonaa ja paukuttelette täällä henkseleitänne. Näin vanhusten viikolla on syytä huomauttaa, että te olette vieneet kansaneläkkeestä 25 euroa kuukaudessa. Teidän oma selvityksenne kertoo, että aiemmat budjettinne ovat kasvattaneet vanhuusköyhyyttä lähemmäs 20 000 ihmisellä. Ja tätä isoa kuvaa ei kyllä enää mitkään pienet toimet korjaa. Mitä te ajattelitte, ministeri Mattila, tehdä, jotta jokaisen vanhuksen toimeentulo voidaan turvata? Ministeri Mattila. Arvoisa rouva puhemies, vanhuspalvelut ovat myös kokonaisuus ja perusturva koostuu myös peruspalveluista etuusjärjestelmän lisäksi ja siitä vastaa ministeri Saarikko. Minusta 30 miljoonaa euroa ei ole vähän, mitä on panostettu tässä viimeisessä budjettiriihessä. Ja ottaen huomioon, että myöskin pienituloisten sairauspäivärahan 55 päivän omavastuu on poistettu, lääkekattoa ollaan laskemassa. Se, että tämä hallitus on joutunut myös pitämään huolta julkisen rahoituksen kestävyydestä ja sinänsä se, että meidän on pidettävä siitä huoli, että tämä järjestelmä pystyy jatkossakin vastaamaan perusturvaan niin etuuksiin kuin peruspalveluihin, on myös tämän hallituksen tehtävä. Siitä on kannettu huolta ja tästä kestävyydestä.